tervetuloa tähän Viexpon webinaariin, jossa meillä on tänään aiheena vakuutussuoja ulkomaan toiminnassa. Ja minä olen Katja Jankkens ja toimin Viexpolla vientineuvojana. Ja mukana webinaarissa myös kollegani Minna Jakobson, joka seuraa tänään muun muassa chattia sitten. Ja me Viexpollahan... Anteeksi. Ja me Viexpolla tosiaan autetaan yrityksiä kansainvälistymisen eri vaiheissa ja tarjotaan muun muassa sitten maksutonta vientineuvontaa ja ollaan tämä viimeinen vuosi tarjottu myös paljon erilaisia webinaareja yrityksille. Ja tämän aamun webinaarissa meillä onkin mukana Timo Laakso, Senior Account Executive, vakuutusmeklariyhtiö Söderbergen Partners International Insurance Oyltä. Ja Timo kertoo meille, mitä pitäisi ottaa huomioon, kun valitaan kumppaneita uusilla markkinoilla, eli muun muassa vakuuttamisen saralta sitten. Kysymyksiä voitte esittää chatissa, ja webinaarin loppuun on myös varattu aikaa kysymyksille. Ja chatissa saa sitten myös mielellään verkostoitua vaikka jakamalla sitä omaa LinkedIn-profiiliaan siellä. Pidät tähän mikrofoninne mykistettynä puheenvuorojen ajan ja samoin kamerat mielellään kiinni, ja tosiaan me tallennetaan webinaari. Välkomna till Viexpos webbinarium med temat försäkringsskydd vid verksamhet utomlands. Jag heter Katja Jankens och jobbar som exportrådgivare på Viexpo. Med mig idag så har jag min kollega Minna Jakobsson, som håller bland annat koll på chatten idag. Och vi här på VEXPO hjälper företag med olika exportrelaterade frågor. Och det här sista året så har det varit mycket, mycket olika webbinarier också. Och på dagens webbinarium så behandlar vi försäkringsskydd, som sagt, med ledning av Timo Laakso, som jobbar som Senior Account Executive hos försäkringsmäklarbolaget Söderberg Partners International Insurance AB. Frågor så kan ni ställa i chatten och i slutet av webbinariet så har vi tid för frågor också. Och vänligen håll era mikrofoner och kameror avstängda under presentationerna. och Webbinariet bandas. Nå, ni Timo, Olepa hyvä, me päästään sinut ääneen tässä. Kiitoksia. Eli tässä ehkä lyhyesti on todeta näin, että tosissaan olen täällä Söderbred Partnersilla ja yllätyksessäni huomasin viime viikolla, että meillä on aika paljon tapahtunut myöskin tämmöistä yrityskauppaa ja muuta toimintaa viimeisen viiden vuoden aikana niin mä tajusin viime viikolla yhtäkkiä, että mä oon konsernin vanhin työntekijä Suomessa, jos me otetaan virkaajalla. Mä oon alun perin liittynyt 24.10. aloittanut Söderberget Partners konsernin palveluksessa, mutta tämä on mulla kolmas tehtävä. Ja tuota, Söderberg Partners, meitä on semmoinen kolmisen tai kaksi suurin piirtein vähän yli kuudessa eri maassa ja meidän pääkonttori on Ruotsissa. Syy minkä takia toi mun titteli on vähän erikoinen, niin mä käytän samaa titteliä kun Lontoossa käytetään, käytetään vanhemmasta vakuutusmekanista. Ja syynä on se, että Söderberg Partnersissa tehtäviini kuuluu niin sanottu ulosmenevän bisneksen neuvonta. Ja ulosmenevän bisnes tarkoittaa sitä, että suomalainen yritys perustaa ulkomaille toimintoja, tytäryhtiöitä tai muita. Eli mun päätehtäväni on rakentaa kansainvälisiä vakuutusohjelmia. Tällä hetkellä suurin yksittäinen vakuutussopimus, mitä kontrolloin, niin siihen, se on omaisuuskeskeytysvakuutusohjelma, joka on kaikilla Manterella niin tehtaat. Ja sen yhden vakuutussopimuksen maksimiriski vakuutusyhtiölle on noin 160 miljoonaa euroa. Ja normaali-homman lisäksi sitten tullaan myös sellaisiin tilanteisiin Suomessa välillä, että Suomessa ei yksinkertaisesti vakuuttajilla riitä riskinkantokyky. Eli riskinkantokykyhän määritellään ää, ää, va, äh, tai 2017 vuoden loppuun mennessä, niin johtuen tästä direktiivimuutoksesta, joka koskee vakuutusyhtiöiden vakavaraisuutta, eli kakkonen 2, vastaava kuin pankeilla Basel 3, niin edellytettiin, että vakuutusyhtiöiden piti oma vapaa pääomansa kohdistaa riskikohtaisesti, ja tämä pääomakohdistus määrittelee myöskin sen rajan, jonka jälkeen vakuutusyhtiön on pakko, jotta se voi riskin vastaan ottaa, niin ottaa jälleen vakuutus, ja tätä tilannetta valvoo ihan reaaliaikaisesti, ja tekee myöskin tarkastuksia, niin finanssivalvonta. Ja vakuutusmeklari, jos joku ei ole ollut tekemisissä, niin me ollaan vakuutusalan ammattilaisia ja vakuutus nimikettä saa käyttää vain henkilö, jolla on henkilökohtainen finanssivalvonnan auktorisointi. Eli tässä on aika tiukat tutkintovaatimukset ja koulutusvaatimukset, että se ei ihan, sanotaanko, että vakuutusmeklarissa ei, ei ryhdytä aivan tuosta vain. Ja tuota, näihin tosissaan sitä kyseistä kapasiteettia löydyn, niin mä myöskin haen ulkomailta ja etsin kapasiteettia, käytän omia suhteitani. Eli mä oon ollut vakuutusalalla 33 vuotta. Ja siitä oikeastaan viimeiset niin tuota 25 vuotta, niin mä oon ollut kansainvälisten yritysten palveluksessa. Mutta mennään päivän epistolaan. Eli laitoin ihan kaunistokeen otsikonkin. Ja Tämmöistä asioista tänään puhutaan ja mä puhun nyt aika laajasti, en mene kovin yksityiskohtaisiin tietoihin. Jos teillä tulee kysyttävää, niin voi kysyä webinaarin aikana tai sitten sen jälkeen. Tuossa oli vielä tuo nimi. Ja mä ajattelin ensin puhua näistä yleisesti huomioitavista asioista. Sitten sitä, että miten tämä yleensä tämä systeemi menee, että mitä, mitä siinä valinnassa pitää ottaa huomioon. Eli niin pankki, vakuutusyhtiö, vakuutusmeklaritoiminta kuin asianajotoiminta on valtaosassa maailman valtiota, niin se on reguloitua eli säädeltyä toimintaa. Täytyy olla toimilupa, oikeastaan kaikilla muilla menee näin, mutta eh, juristeilla ja asianajajilla menee niin, että siellä on yleensä maan tai osavaltion paikallinen, eh, asianajaliitto, joka kreditoi tai akkreditoi sitten jäsenensä, jolla on oikeus käyttää asianajatitteliä. Ja kumppanin valinnassa täytyy kuitenkin tiettyjä asioita ottaa huomioon, ja siellä on olemassa myöskin tiettyjä sääntöjä ihan jo toiminnalliselta kannalta, juridiikasta johtuen ja osittain perustuen compliance-sääntöihin, jotka koskevat varsinkin pörssiyrityksiä ja sellaisia yrityksiä, joilla on merkittävästi ulkopuolisia osakkeenomistajia, jotka on sijoittanut yhtiön rahaa. Sitten sieltä tulee vastaan myöskin paikallinen lainsäädäntö. Eli vaikka EU:ssa on olemassa tota, tämä vakuutus, eli Freedom of Service direktiivi, niin siitä huolimatta meillä ei ole EU:ssakaan yhtenäistä lainsäädäntöä. Jokaisella maalla on oma vakuutuslainsäädäntönsä, ja sitten vielä sen päälle tulee, tulee tota, verolainsäädäntö. Ja sitten käyn vähän tätä pakollisia vakuutuksia läpi, non-admitted vakuutukset terminä, ja sitten sitä, että miten jälleen on mahdollisesti rajoitettu, ja vakuutusyhtiötä koskevat keskeiset rajoitukset. Ja sitten vähän tätä verolainsäädäntöä, koska kyllä vakuutuksiin useimmissa valtioissa myöskin liittyy vero. Ja sitten yleensä puhutaan näistä toiminnan ja omaisuuden vakuutuksista, niin mä otinkin tähän tämmöisen vähän toisenlaisen lähestymiskulman, mutta mä puhun johdon ja henkilöstön vakuuttamisesta ja palkitsemisesta maittain. Syy, minkä takia mä valitsin tämän siihen mukaan, on se, että tuota, hyviä ihmisiä on vaikea löytää. Ja työnantajan pitäisi pystyä olemaan myöskin kilpailukykyinen niin, että se saa ne parhaat ihmiset, jotka se tarvitsee toimintansa tukemiseksi. Ja tämä on semmoinen asia, mikä ainakin tällä hetkellä hyvin monissa niin suomalaisissa kansainvälisissä kuin ulkomaissa kansainvälisissä yrityksissä on enemmän tai vähemmän retuperällä. Ja sitten mä puhun tuosta vakuutusmeklarin valin valinnasta ja vakuutusyhtiön valintaan liittyvistä seikoista. Ja sitten yleisimmät ongelmat ulkomaan toiminnan kasvaessa. Ja toivon, että jos tulee kysymyksiä, niin keskeytätte ihan, että ihan. minä olen pyrkinyt varaamaan tämän esitykseen sen verran paljon aikaa, että pitämään tämän kalvomäärän tota, hyvin pienenä, tosin en välttämättä siinä aivan onnistunut. Eli tässä on vähän semmoinen ongelma, että jos me mietitään esimerkiksi tätä vakuutustoimialaa ja vakuutusmeklarin toimimista, niin meillä ei ole Suomessa eikä Euroopastakaan kun löydy muutama yliopisto, missä voi lukea loppututkinnon suoraan riskienhallinnasta. Eli jos me katsotaan jotain muita toimialoja, niin sanotaan, että ekonomisteilla, juristeilla on jonkun verran, mutta se osuus, mikä siinä, siinä normaali opintoihin kuuluu riskien, riskienhallintaa, se on kyllä valitettavasti hyvin suppea. Eli meillä Tampereelta valmistuu kyllä vakuutusalan ihmisiä, mutta heidän koulutuksessa on suunnattu pääasiassa sosiaalivakuuttamiseen. Sitten nämä yleisesti huomioitavat seikat. Eli eri maissa erilainen kulttuuri, erilaiset markkinatavat, eri lainsäädäntö ja määräykset. Ja nämä voi vielä esimerkiksi maan sisällä tai maittaankin poiketa tosi paljon. Yhdysvalloissahan ei muun muassa ole mitään muuta kuin perustuslaki. Sen jälkeen kaikki muu lainsäädäntö, niin sitä on aika vähän, koska he ovat case law-järjestelmässä. Ja sitten se muu lainsäädäntö, se on osavaltiokohtaista. Esimerkiksi Floridan ja Kansasin lainsäädäntö poikkeaa hyvin paljon toisistaan. Sitten siinä tulee myöskin se ongelma, että mistä saadaan luotettavaa tietoa. Koska kuitenkin valtaosa päätöksistä, niiden tulisi ainakin perustua olemassa olevaan tietoon. Sitten toinen homma, että mistä löytää luotettavia kumppaneita. Niin lakiasioissa, kirjanpito- ja tilintarkastusasiat, rahoitus, liiketoimintakonsultit, eli hyvin usein tarvitaan myöskin markkinatutkimuksia, analyyseja toimialasta, kilpailutilanteesta siinä vaiheessa, kun tehdään sitä päätöstä, että perustetaanko esimerkiksi tytäryhtiö johonkin maahan. Ja sitten myöskin nämä vakuutusasiat. Ja sitten tämä vahinkoselvittely on semmoinen mielenkiintoinen homma, että tuolla muualla maailmassa niin ei toimita niin kuin meillä Suomessa. Vakuutusyhtiöt ovat siellä puhtaasti riskinkantajia. Niillä ei ole omaa kenttähenkilöstöä eikä yhteyspäälliköitä. Eikä myöskään vahinkoselvittelyinsinöörejä. Eli he luottaa siinä ja heidän jakelukanavanaan toimii ammattimaiset vakuutusmeklarit, ja sitten nämä vahinkoselvittelyyhtiöt, niin, niin niitä on maailmassa semmoinen kymmenisen kappaletta aika isojakin. Ja Suomessa näistä toimii muun mm. muassa joka on osa Van Amede-konsernia. Ja sitten meillä on Crawford ja nyt sitten myöskin Claims Link. Ja sitten on muutamia tämmöisiä yksittäisiä erikoisasiantuntijoita, joita muun mm. muassa vakuutusyhtiöt käyttävät suurissa teollisuuspalovahingoissa. Eli lähtökohta ulkomailla on se, että vakuutusyhtiö yhtiö on riskinkantaja, ja monissa maissa puhutaan lainsäädännössä niin conflict of interest. Eli tämä on se syy, minkä takia heillä ei ole omaa että vahinkoselvittelijät. vahinkoselvittelijät ovat riippumattomia, ja laki edellyttää näin. No mistä löytää sitten oikea kombinaatio näiden yhteistoimintakumppaneiden kannalta? Huomioiden transparensimääräykset, compliance, ja se on hirveän tärkeää varsinkin, jos jossakin vaiheessa lopullisena tarkoituksena on tehdä emissio, eli listautuminen. Eli kansainvälistyminen edellyttää kyllä myöskin aina pääomainvestointeja tavalla tai toisella. Se voidaan tehdä joko tulorahoituksella, rahoituksella, eli otetaan lainaa tai sitten uusia osakkeita. Mutta aika monessa tilanteessa kuitenkin tuo pörssi on ihan järkevä tapa hakea sitä rahoitusta, jos muut seikat on sitä tukemassa. Koska se on silloin tasessa, se on näppärästi sillä niin sanotun oman pääoman puolella, niin se näyttää paljon paremmalta kuin vierasraha, Että joka, joka niin kuin suhteessa liikevaihtoon tai omaan pääomaan niin hyvin äkkiä myöskin sotkee tunnusluvut. Ja kun näitä rahoituspäätöksiä tekee, niin silloin ammattilaiset arvioivat kuitenkin ne yrityksiä näiden tunnuslukujen näkökulmasta. Ja sitten sen kumppanin pitäisi vielä vähän ymmärtää sitä liiketoimintaa, mitä te teette. Ja sitten jos toimitaan tuolla, sanotaanko, että entisissä neuvosto-etupiirimaissa ja näin, tai sitten lähi niin pitää muistaa se, että, että olkaa tarkkoja. Pitää vastapuolen omistajat, todelliset päättäjät selvittää aina ja tarkistaa, että siellä ei ole EU, YK, Englannin tai Yhdysvaltojen pakotellistolla olevia henkilöitä. Nimittäin jos niitä löytyy, niin teidän oma rahoitus vaikeutuu huomattavasti. Ja sitten semmoinen kultainen ohjesääntö, että kun teette kansainvälisiä sopimuksia, niin kaikkeen mitä vastapuoli vaatii, ei pidä eikä tule suostua. Hyvin on usein sillä törmää, että sillä vaaditaan korvausvastuuta välillisistä vahingoista. Kansainvälisessä vahingonkorvauslainsäädännössä ja useimpien maiden lainsäädännössä vahingon aiheuttajalla ei ole korvausvastuuta välillisistä vahingoista. Eli esimerkkinä voidaan käyttää vaikka sellaista, että joku työntekijä tekee työmaalla hommia ja kaataa tikkaa. se kaatuu toisen firman työntekijöiden tekijän päälle ja hän menehtyy. Niin toki siitä tulee varmasti tuomio ja näin, mutta sitten se, että miten se, se riippuu sitten maasta, että, että hakeeko sillä omaiset kerralla niin kuin eläketurvan, jos ei ole sosiaaliturvaa ja näin. Mutta että lähtökohtaisesti niin se ensimmäinen homma, mutta mistä on niin kuin se välitön vahinko, niin kuoleman seuraukset, mutta sen aiheuttamat sitten pidemmälle menevät taloudelliset vahingot, niin ne on välillisiä vahinkoja jo. Tai sitten se, että aiheutetaan tulipalo, niin joudutaan kyllä korvaamaan se palanut kohde mutta ei esimerkiksi sen öö, vahingon yrityksen liikevaihtomenetyksiä. Liike, öö, tota, ja sitten sieltä törmätään hyvin usein tämmöisiin waiver of subrogation-vaateisiin, joka tarkoittaa takaisin luopumista. Eli vastapuoli olettaa, että te suostutte siihen ja sovitte vakuutusyhtiönne puolesta, että jos he aiheuttaa vahingon, niin se korvataan ensin teidän vakuutuksista niin teidän vakuutusyhtiö ei saa juridisesti hakea korvausta todelliselta vahingon aiheuttajalta. Ja sitten hyvin usein halutaan kaiken näköisiä tämmöisiä co insert virityksiä että tilaaja haluaa esimerkiksi, jos rakennetaan tehdasta jonnekin, että heidät tulee merkitä teidän vastuuvakuutuksen kanssa vakuutettu. Niin mä vähän ehkä noita sitten tulla vielä myöhemmin, mutta tässä on just ongelma se, että teiltä edellytetään tekemään sellaisia sopimuksia, jotka eivät ole teidän vakuutusyhtiön edun mukaisia. Ja sellaisia sopimuksia ei pidä mennä tekemään ilman vakuutusyhtiön kirjallista suostumusta, että he hyväksyisivät. Se on mahdollista joissakin tapauksissa saada, mutta silloin vakuutusyhtiö haluaa aina nähdä sen koko sopimuksen. No, yleisesti sellainen nyrkkisääntö, että kannattaa pyrkiä valitsemaan tunnettu toimialan tunteva kumppani. Ja sitten, että jos se on rahoitus, pankki, vakuutus, sektorilla, niin sillä tulee olla toimilupa siinä kyseisessä maassa. Tai kirjeenvaihtokumppani. Asianajan lakitoimisto, niin tämä pätee siihen ihan täsmälleen. Sitten tuo liiketoiminta, vero ja HR-konsultit, mikäli tarvitaan. Yleensä mä suosittelen totta kai joku neljästä isosta. Eli siellä on PricewaterhouseCooper, KPMG, Deloitte, Mac, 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 Mac ja nyt sitten tämä uusi, mikä on nostanut, oli tänä aamuna uutisissa muuten, että armas pormestarimme Jan Vapaavuori siirtyy Miltonin palvelukseen. Ja sitten vakuutusmeklari, joku kansainvälinen meklariyhtiö tai kansainvälisiin verkostoihin kuuluva suuri pohjoismainen meklari niin kuin me. Teidän meklarilla täytyy olla kuitenkin pääsy ja kontaktit kaikille markkinoille sekä myös se osaaminen. Eli jos me puhutaan ulkomaan vakuuttamisesta, niin siellä se vaikeuskerroin on, on ihan toista luokkaa. Eli sanotaan sellaisia vakuutusohjelmia, mitkä on isoille konserneille, jotka on niin ulkomailla niin käytännössä ne meklarit Suomessa, jotka niihin on erikoistunut ja tekee niitä päivittäin, meitä on alle 20. Ja vakuutusyhtiö, niin Suomessa käytetyn kansainvälisen vakuuttajan kirjeenvaihtaja tai suomalaisen yhtiön, jolla on kirjeenvaihtaja siellä. Mutta se että pitäisi tehdä se riskin hinnoittelu ja valinta Mieluiten yhdessä paikassa ja yhden tota, niin, ä, tahon toimista. Nimittäin, mikäli ostetaan vakuutussuojaa tytäryhtiöittäin maa kerrallaan, eihän kukaan näe silloin vakuutuksen ottajasta todellista liiketoimintaa. Ja itse väitän, että jos se tehdään emoyhtiön puolelta, kilpailutetaan kaikki tytäryhtiöt mukaan luettuna, niin tällainen asiakas on vakuutusyhtiölle paljon attraktiivisempi kuin yksikään maayhtiö. Ja silloin se hinta väistämättä muodostuu huomattavasti alle, al, halvemmaksi kuin se, että vakuutetaan yhtiö ja maa kerrallaan. Ja sitten tuohon vakuutusyhtiön vakavaraisuuteen ja toimilupiin ja näihin, niin niihin kannattaa kiinnittää erityistä huomiota. Tilitoimisto, samat säädöt pätee. eli joku näistä neljästä suorasta tai Suomessa käytetyn tilintarkastusyhteisön ulkomainen kirjeenvaihtaja. Ja pankki, niin myöskin sellainen pankki, jolla olisi toimilupa tai kirjeenvaihtaja koomaassa. Yhdysvalloissahan on sellainen erikoisuus, että he eivät käytä muun muassa SWIFT-koodia ollenkaan, eikä tätä tota, ee, IBANia. Yhdysvaltalaiset käyttää apakoodia, koodia eli American Banking Association koodia. Jotta pankki voi perustaa Yhdysvaltoihin niin, ee, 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 tytäryhtiön tai toimivan pankin, sillä tulee olla myöskin Yhdysvaltojen ulkopuolella jollakin aikavyöhykkeellä, mitkä Yhdysvalloissa toimii, niin myöskin toinen pankki. Eli me mennä vuosinahan tehtiin usein niin, että sitten perustettiin se toinen konttori Cayman Islandille, jotta päästiin Yhdysvaltoihin. Ja tämän takiahan Cayman saarista on sitten tullut tämmöinen Karibian alueen niin pankkikeskus. Sitten näistä säännöistä vähän. Eli niin vakuutusyhtiö, meklari kuin pankkitoiminta, niin se on joka paikassa luvanvaraista. Ja se on paikallinen finanssivalvonta, finance supervision authority tai insurance supervision authority, riippuen siitä, mistä, mistä maasta puhutaan. Että siinä on pikkusen hajontaa nimikkeessä. Ja tässä on vielä tarkemmin vähän siitä, että miten se menee. Ja tosissaan, osa näistä ulkomaista vakuutusyhtiöistä, he eivät tee edes asiakkaalle suoraa tarjousta, vaikka sitä pyytäisi. Ja sitten heillä ei ole näitä omia jakeloverkostoja ja koska se aiheuttaa tämän conflict of interest-tilanteen, eli vakuutusyhtiön. Pyydän anteeksi, jos tämä le, leikilasku nyt vähän ontuu, tuo, mutta tota, vakuutusyhtiössä, me sanotaan, vakuutusalan ihmiset, että se henkilö, joka yhden riskin eh, hinnoittelee kyseisessä yhtiössä, sitä kutsutaan nimellä Underwriter. Ja meillä on ne vitsi, että mikä on Underwriterin perimmäinen tehtävä? Kerätä vakuutusmaksut ja pitää ne. Sitten valtaosassa ää, muita maita, niin vakuutusmeklareita ei ole kielletty ottamasta vastaan välityspalkkiota. Eli lähtökohta ulkomailla on se, että se meklarin palkkio sisältyy vakuutusmaksuun ja vakuutusyhtiö maksaa sen Meklarille, ja se on paikallinen markkinatapa. Näin on muun muassa Englannissa toimittu tuolta 1600-luvulta alkaen. Ja Amerikka toimii ihan samalla tavalla. Mutta Suomessa fiksusti keksittiin, kes, eh, keksittiin tällainen ajatus, että silloin vakuutusmeklari ei ole riippumaton. Ja näin ollen Suomen lainsäädäntö kieltää yksi selitteisesti, että suomalainen tai Suomeen rekisteröity yritys ei saa vastaanottaa palkkioita, ei kotimaisilta tai ulkomaisilta vakuutusyhtiöiltä. Näin ollen koko alan toimialan, tai koko toimialan, koko ansaintamallihan on mennyt silloin uusiksi vuoden 2005 jälkeen. Vuoden 2018 oikeastaan sen jälkeen vielä enemmän, koska tämä lainsäädäntö tuli voimaan 2015, mutta se koski alussa vain uusia sopimuksia. Ensimmäinen 9.2018 lainsäädäntö laajeni koskemaan myöskin vanhoja sopimuksia. Eli me yleensä tehdään se niin, että jos me käyttää ulkomaalaista vakuuttajaa, mitä me toki tehdään paljon, niin me sovitaan sinne e, niin tämmöinen erillinen alennus, eli sitä vakuutusmaksusta hinnoittelun yhteydessä poistetaan normaali heidän tota, kansainvälisen käytännön mukainen e, välityspalkkio, tai e, englannin kielellä kutsuttuna brokerage. Ja Se annetaan ylimääräisenä alennuksena asiakkaalle. Sitten me hyvin useissa tapauksissa, niin, niin ulkomaalaiset vakuuttajat eivät pysty lähettämään Suomeen mitään e-laskuja. Eli tämä e-laskuhomma, mikä meillä on, niin me ollaan, vuosi, sanotaan, että me ollaan kilometrejä edellä muuta Eurooppaa ja maailmaa. Ja sitten tämä on niin hauska, että siitä ei ole EU-tasolla olemassa minkäännäköistä standardia niin muun muassa tämä sähköisen laskun standardi on Ruotsissa erilainen kuin, Suomessa ja Norjassa ja Tanskassa. Eli muun muassa vaikka vakuutuksen ottaisi Tukholmasta ja ruotsalaista yhtiöstä, niin ei hekään pysty lähettämään tänne e-laskua, koska heidän e-laskustandardinsa on erilainen. Niin näin olemme hyvin usein sitä joudutaan tekemään niin, että me kerätään se vakuutusmaksu ja verot ja tilitään tilin kautta, joka on finanssivalvonnan valvonnassa, ja tilitämme sieltä sitten vakuutusyhtiölle eteenpäin. No sitten tota, vakuutusyhtiöllä olisi hyvä kyllä olla toimintaa kaikissa samoissa maissa kuin toimeksiantajalla. Ja sitten nämä kumppanivalinnan perussäännöt. Eli tilintarkastajaksi ei koskaan tulisi valita näistä neljästä suurista sellaista, jota on käytetty konsulttina tai toisinpäin. jos nyt puhutaan esimerkiksi Yhdysvalloissa Enronin konkurssista 90 2000-luvun taitteessa, niin tämän, tämän yhden konkurssin seurauksen, siellä oli osittain juuri käynyt näin, niin Yhdysvalloissa tuli tämä Kaap- ja Sox-lainsäädäntö, joka koskee pörssinoterattuja yhtiöitä. Se on todella tiukka, mutta mun mielestä se oli ihan hyvä muutos. Mutta sitten ne, jotka toimivat Yhdysvalloissa, jotka on pörssinoterattuja, niin silloin tämä Kaap- ja Sox-säännöstä koskee heitäkin, niin heidän tilintarkastuksessaan ja, ja kirjanpidossaan on sitten ihan omat, omat niin kuin vielä huomattavasti IFRS-käytäntöä tiukemmat säännöt. Ja sitten myöskin kirjanpito ja tilintarkastus, niin niitähän ei koskaan saa antaa samalle yhteistyökumppanille, koska siihen tulee tilante, tilante tai se aiheuttaa tilanteen, jossa e yritys valvoo itse omaa toimintaansa. Ja sitten vaikka tähän välillä aina törmää, niin muistakaa se, että asianajo- tai lakiasiain toimistot, ne ei ole vakuutusalan asiantuntijoita. Suomessa löytyy sellaisia asianajajia, jotka on vakuutusalan kanssa tekemissä, jotka tekee nimenomaan, käyvät asiakkaiden puolesta, niin nostavat juttuja vakuutusyhtiöitä vastaan silloin, kun on siihen perusteet, niin niitä on käytännössä noin kymmenen juristia, jotka ihan oikeasti osaa sen homman. Ja valtaosa näistä asianajajista, ne on olleet jossakin vaiheessa uraansa vakuutusyhtiöissä asian, tota, juristina tai korvauspuolella sitten jopa osastonjohtajana, niin nämä on ne kaverit, jotka käytännössä sen homman ihan oikeasti osaa ja tuntee. Ja se on ihan sama myöskin muualla maailmassa. Sitten tota, toinen ongelma on se, että jos, jos heiltä sitten tätä käyttää, niin he ovat hyviä niissä riita- ja niissä vahinkoasioissa osa, mutta eihän he ole päivittäin markkinoita. Jos tulee joku erikoisriski, niin asianajotoimisto, niin hyvin harvoin he tietävät, että kuka on se vakuuttaja ja mihin tämän riskin kanssa kannattaa kääntyä. Tai jonka Tu, johon kannattaa ottaa yhteyttä. Ja sitten toinen asia on se, että kun mä puhun tuosta riskienhallinnasta, jos niin me puhutaan kirjanpidosta ja tota, no niin, niin jos en aivan väärin muista, niin, niin oikeasti kandidaatin tutkintoon kuuluu kirjanpitoa, muistaakseni onko se kolme vai neljä opintoviikkoa. Ja on silloin muistaakseni yksi opintoviikko. Eli he on hyviä omissa hommissaan ja heitä kannattaa käyttää, mutta hieman valikoidusti. Mutta vakuutusasioihin niin kannattaa kyllä ottaa tota, no niin ihan sitten meklari tai sitten asioida itse suoraan vakuutusyhtiön kanssa ja ostaa sitten ulkopuolelta tarvittaessa niin asiantuntemusta. Sitten paikallisen lainsäädäntöön. Pieni kysymys, onko kaikki hereillä kun on niin hiljasta ollut? Että tosissaan jos tulee kysymyksiä, niin kysykää ihan koska hyvänsä. No niin, paikalliseen lainsäädäntöön. Eli jokaisessa maassa, riippuen siitä, minkälainen sosiaaliturvajärjestelmä heillä on, niin on myöskin pakollisia vakuutuksia. Ja yleensä sitten, mitä ne on, niin siellä on yleensä, niin, niin riippuen nyt maasta, niin kaikissa maissa lähestulkoon on jonkunnäköinen pakollinen eläkesysteemi. Se hoidetaan joko valtion toimesta osana ennakonpidätystä tai sitten sillä on yksityinen sektori, jolle se on annettu hoidettavaksi, niin kuin meillä. Sitten toinen semmoinen hyvin yleinen va pakollinen vakuutus eri maissa, niin se on paikallinen lakisääteinen tapaturmavakuutus, eli workers compensation. Ja sitten sen jälkeen tulee nämä esimerkiksi pankki, asianajajia ja näiden niin pakolliset ammattivastuuvakuutukset ja liikennevakuutus. Mutta nämä vaihtelevat sitten sen jälkeen niin maittain hyvinkin paljon. Ja jos tulee sellaisia tarpeita, että te jotain maata mietitte, niin, niin kannattaa olla vaikka minun yhteydessä. Eli mä oon ollut 33 vuotta tosissaan alalla, mä oon ollut valtaosan työajasta näiden kansainvälisten yhtiöiden palveluksessa, auttanut vientiteollisuutta, ja mun itse niin, niin, alkuperäinen koulutus on yo merkonomi jonka jälkeen olen tehnyt myöskin tota, paperit Lontoossa. Ja sitten mulla on sen jälkeen myöskin vielä niin jatko opiskeluja Kaliforniassa, niin, niin tuota, San Francisco State University. Ja sitten tämä oikeastaan tulikin jo, että miten ne hoidetaan. Sitten kun te lähetätte työntekijöitä, niin on hirveän tärkeää, että kun te menette sinne, niin tarkistakaa asiantuntijalta tai meiltä, että miten se tulee tehdä. Eli tietyissä maissa ei pidä mennä sisään turistiviisumilla tekemään töitä. Sillä voi olla aika karut seuraukset, nimittäin. Ja sitten jos, jos haetaan sitä työviisumia, niin sitten seuraava kysymys on se, että onko Suomella ja sillä kyseisellä maalla keskenään sosiaaliturvasopimusta? Jos on. Niin silloin se helpottaa tilannetta paljon. Eli joko meiltä pyytää hankkimaan tai sitten asianomaiselta viranomaiselta niin sanotun A1-todistuksen, ja se tulee englanninkielisenä, niin silloin tämä kyseinen henkilö, sen aikaa kun hän on siinä maassa, niin hän on vapautettu paikallisesta näistä eläke- ja näistä muista vakuutuksista, ja silloin hänen maksunsa ja eläkkeensä voidaan maksaa tänne Suomeen. Jos sosiaaliturvasopimus tämän kyseisen maan kanssa ei ole, niin se henkilö voidaan kyllä tiettyyn edellytyksen tietyn aikaa pitää Suomen sosiaaliturvajärjestelmässä. Mutta se ei poista sitä tilannetta, että, te, että kyseisestä henkilöstä tulisi maksaa paikalliset pakolliset vakuutusmaksut. Eli siitä tulee käytännössä silloin kirjaanpidollisesti ylimääräisiä kustannuksia. No sitten tämä non-admitted, eli sillä tarkoittaa rajan ylitehtäviä vakuutuksia eu tämä tilanne on helppoa, kun meillä on tämä Freedom of Service-direktiivi, eli kuka tahansa eurooppalainen vakuutusyhtiö voi käytännössä EU-alueella merkitä riskejä mistä tahansa valtiosta. Mutta jos näin menetellään niin, ja merkitään ulkomailta vakuutuksia, niin vaikka eu se on periaatteessa vapaata, kyseisen vakuutusyhtiön tulee ilmoittaa paikalliselle äh, äh, vakuutusvalvonta viranomaisille siinä maassa mihin he on rekisteröity pääkonttorina niin ilmoittaa että me te, meillä on myöskin liiketoimintaa esimerkiksi Suomessa ja se toimii käytännössä niin että sen jälkeen kyseinen paikallisen maan viranomainen ilmoittaa Suomen finanssivalvonnolle, että meillä on asiakasvakuutusyhtiö jolla joka merkitsee riskejä myöskin Suomesta ja Finanssivalvonnolla on käytännössä, 30, vuorokautta aikaa esittää mahdollisesti lisävaatimusta jonkun takauksen antamista tai pääoma-asioista. jos ei sille ole mitään tehty, niin 30 päivän päästä kyseinen yritys saa aloittaa riskien merkitsemisen esimerkiksi Suomesta. Sama toimi koskee myöskin vakuutusmeklaritoimintaa, että meillä muun muassa on Suomen lisäksi, niin on haettu toimilupa, että me voimme toimia suoraan kuten paikalliset vakuutusmeklarit, niin Eestissä, Latviassa, Liettuassa, Ruotsissa, Norjassa ja myöskin Irlannissa. Ja sitten nämä, tosissaan nämä ylimmän maiden rajojen tehtävät vakuutukset, niin EU:ssa se on ok, kun tämä puoli on hoidettu, mutta jos tämä vakuutusyhtiö on EUn ulkopuolelta, hän ei saa tätä yhtiö ei saa täältä riskejä merkitä, ellei hän rekisteröidy johonkin, johonkin, maahan EU-ssa. Ja monet maat myöskin rajoittavat sitä, että, että, monissa maissa esimerkiksi kansainvälinen ohjelma, joka sisältäisi siinä maassa ja sen maan maaperällä olevan tehtaan, niin se saattaa olla laitonta. Ja jos näistä rikkoo tai jää rikkeestä kiinni, niin ikävin seuraus näistä on se, että siellä aamulla, kun johtajat tulee töihin, toimitusjohtaja, niin siellä onkin paikallinen miliisi tai seriffi odottamassa. Ja ne tekee niin sanotun kihlauksen ja vie saman Ja sitten tuo jälleenvakuutustoiminta, että myöskin sitten täytyy ottaa huomioon, kun näitä ohjelmia rakennetaan, että voiko sieltä maasta niin jälleen yli vai onko jälleenvakuutuksessa rajoituksia. Otetaan pieni esimerkki. Brasiliassa muun mm. muassa jälleenvakuutustoiminta ja ylirajojen tehtävät vakuutukset ovat laittomia. Siinä on olemassa ainoastaan yksi poikkeus, eli siellä pitää käyttää yhtä jälleenvakuutusyhtiötä, joka ensin ottaa sen riskin paikalliselta yhtiöltä. Ja vasta, jos he suostuvat ja viranomaiset antaa luvan, voidaan Brasiliassa sijaitseva riski jälleenvakuuttaa esimerkiksi seuran. Ja tämä jälleenvakuutusyhtiö on siinä mielessä jännä, että se on itse asiassa Brasilian valtion omista. Eli käytännössähän tämä on valuuttapolitiikan jatke, että kun he tekevät sen näin, niin se on keino heille saada vierasta valuuttaa vakuutusmaksu. Sitten on nämä Ateeksi, vakuutus... Timo, tässä on Yksi kysymys tullut, että minkä kokoisia minkä yrityksiä teidän asiakkaat pääosin ovat. Pääosin ovat? Mulla on itse asiassa, että meillä nämä asiakkaat, mitä on, niin on ihan startupeistakin. Että on yrityksiä, jotka on esimerkiksi toiminut viisi vuotta. Ja just eilen tein tarjouksen semmoiselle hyvin erikoiselle toimijalle, missä on mielenkiintoinen liikeidea. Ja tuota, yrityksen omat pääomat on, on, suurin piirtein kunnossa. Se on tehnyt koko äh, elinkaaren saajan tähän mennessä tappiota. Mutta heidän toiminta on niin jännä ja se tuote, minkä he tekevät, että heillä yksi kansainvälinen tosi iso yritys on ostanut sitä yrityksestä viime syksynä niin äh, 25 prosentin osuuden. Ja nyt mitä ollaan tekemässä, niin siellä on alkamassa iso tehdasinvestointi Suomeen, eli 22 vuoden loppuun mennessä, niin tämä ulkomaalainen yritys, joka on mukana, niin se pääomittaa se, niin Suomeen rakennetaan 22 miljoonan euron tehdas. Se pitäisi olla toiminnassa ensimmäinen ensimmäistä 2023. Eli on kaiken näköisiä, on pieniä ja isoja, mutta ehkä kuitenkin sanotaan, että valtaosa niin on meillä tällä hetkellä niin pk-sektorilta kansainvälistymisiä yrityksiä. Mutta me ollaan myöskin suuremmassa päässä sitten mukana myöskin näissä isoissa yrityksissä. Et se riippuu, se on vähän case by case. Tyydyttekö tämä vastaus? Sitten, Kyllä, kiitos. Kiitos. Joo, olisin veikannut toisinpäin, mutta oli hyvä kuulla, että teillä on PK-yrityksiä paljon. On. Hyvä. Joo. Ja sitten tässä on jännä, jännä niin kuin puoli vielä, että tota no, niin tämä niin kuin vaihtelee aika paljon. Että sitä on niin kuin vaikea sanoa. Ja sitten sinä tulee vähän sekin, että, että ketä, ketä he haluavat käyttää. Nämä oikein isot, niin he välttämättä edes halua antaa yhdelle metralle kaikkeen vaan ne pyrkii tekemään Meklareistakin tavallaan järjestämään tämmöisen beauty että ne pyrkii käyttämään tietyssä riskissä, riskissä parasta Meklaria. Ja sitten siellä tulee just nämä eri Meklaritoimistojen kansainvälisten erot, että jollakin esimerkiksi saattaa olla kaivostoimintaan liittyvä niin erikoisinsinööritiimi käytettävissä asiakkaille Lontoossa. Niin silloin hyvin usein saattaa olla, että jos on semmoinen, joka kaivosteollisuuden kanssa jotakin tekee tai on mukana, niin he käyttävät esimerkiksi vastuuriskeihin yhtä vakuutusmetaria. Sitten saattaa käyttää omaisuus- ja keskeytysriskeihin toista vakuutusmetaria. Näin. Ja sitten on tämä verolainsäädäntö, eli vakuutusyhtiöt osittain eivät ehkä ihan kaikki tiedä, mitä he tekevät. Niin siinä tulee just se ongelma, että jos tehdään sitten vakuutusohjelmaan yli rajojen ja otetaan mukaan vaikka tehdä Saksasta se ei poista sitä tilannetta, että sen vakuutusyhtiön tulisi maksaa ja tilittää vakuutusmaksuvero Saksan valtiolle. Meillä on tässä onneksi sellainen hyvä puoli EUn sisällä, että siitä on olemassa vuodelta muistaakseni 2005, niin Werner Masajardsin, niin Hollannin suunnittelutoimistosta, niin ennakkopäätös. Heillä oli käynyt näin, että vakuuttajalla oli jäänyt tilittämättä. Ja Hollannin valtio huomasi sen tilintarkastuksessa, mutta se ennakkopäätös oli siinä mielessä positiivinen, että kun, kun EU-sisällä ollaan ja näin muuten, niin tuota, Werner masajarsille siitä ei toi, tuota, no niin, koitunut seurauksia. Koska päätös lähti siitä, että kun eurooppalainen vakuuttaja, niin eurooppalaisen vakuuttajan tulee tuot, tuntea eurooppalainen lainsäädäntö ja veromääräykset, niin siitä tuli mätkyt ainoastaan vakuutusyhtiölle. Mutta jos se vakuuttaja onkin EU:n ulkopuolelta, niin silloin lainsäädännön mukaan se taakka kääntyy. Eli silloin sitä yhtiötä on vaikea saada vastuuseen, mutta jos vakuutus, vakuutus, vakuutuksen ottajan pääpaikka on jossakin eurooppalaisessa maassa, niin sieltä voi tulla sitten aika isot jälkimäät. Ja sitten täytyy huomioida, että jos on, että kansainvälisesti tehdään vakuutuksia, niin osa maista on cash before coverage-maita. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että vaikka vakuutus olisi tehty ja on voimassa oleva, oleva paikallinen alitevakuutus, mutta sitä ei ole sitä kyseisen vuoden vakuutusmaksua vielä maksettu. Ja jos sattuu vahinko ennen kuin vakuutusmaksu on maksettu, vakuutusyhtiölle ei ole velvollisuutta maksaa korvausta lainkaan. No sitten tämä johdon henkilöstön vakuuttaminen tai palkitseminen, eli kai se pitäisi lähteä yleensä siitä, että minkälainen HR-politiikka yhtiössä on, miten työterveyspalvelut on järjestetty tai tulisi järjestää maittain. Eli Suomessahan on se tilanne, että meillä ennakoiva työterveyshuolto on pakollinen yhdenkin, yhtiön, tai yhdenkin henkilön yrityksille, mutta toinen asia on sitten se, että kuinka sitä valvotaan. Siitä en osaa ihan varmasti sanoa. Ja sitten eräällä vakuutusyhtiöllä on myöskin sen tyyppinen vakuutusratkaisu, että he ainakin väittävät tällä hetkellä, että sen, jos sen vakuutuksen kautta hoitaa, niin silloin työterveyssopimus ei olisi pakollinen. Mutta mä nyt en nyt ihan, ihan sataprosenttisesti menin alleviivaamaan Mun ymmärtääkseni asiasta ja kuitenkaan ole, ole verottajan tai viranomaisten ennakkopäätöstä. Sitten siellä tulee sellainen tilanne myöskin, että kun me puhutaan näistä vakuuttamisista, niin siellä on aina se tilanne, että tietyn riskitason jälkeen, jos on riittävän iso, niin vakuutusyhtiö tarvitsee jälleen vakuutuksen. Tai sitten e, voi olla myöskin sellainen tilanne, että näillä suurilla suomalaisillakin yrityksillä, niin aika monilla, niin meillä on suomalaisilla tulla yrityksillä on käytännössä noin 20 omaa vakuutusyhtiötä. Eli näitä, näistä käytetään nimitystä captive, ä, ä, captive company. Ja näitä sitten, niistä hyvin harva sijaitsee Suomen maaperällä, eli tämä on hauskaa poliittista keskustelua, kun meillä on puhuttu ja moitittu tiettyjen poliitikkojen suulla sitä niin sanottuja yrityksiä, mitkä sijaitsevat veroparatiisissa. Sinänsä se veroparatiisissa toimiminen tai sen kautta operoiminen on myöskin minun mielestäni moraalisesti ja eettisesti arveluttavaa, mutta Captive-yhtiöiden osalta minä en yhdy siihen ajatukseen lainkaan. Syynä on se, että captive yritykseen niin se on ihan tavallinen vakuutusyhtiö, niin sinne se konserni joutuu itse laittamaan ne pääomat, mitä paikallinen viranomainen vaatii. Lisäksi siltä vaaditaan siellä kyseisessä maassa täysin normaali vakuutusyhtiöltä vaadittava raportointi, eli se ei ole ihan halpaa. Ja veroetua se tietysti syntyy, ja silloin sen yrityksen tasetta saadaan kasvatettua nopeammin. Mutta se ei ole mun mielestä väärin, koska se kantaa myöskin sen riskin. Entä jos sattuu iso vahinko? Ja, se, ja pahimmillaan siinä käy niin, että se kyseinen yhtiö tekee konkurssin. Silloin myöskin tämä pörssin noteerattu konserni menettää sen koko pääoman, mikä sinne on si, tota, sijoitettu. Eli tämän aika tyylikkästi meillä poliitikot, osa ei varmaan ymmärtänyt, että on olemassa tämmöistäkin toimintaa, mutta tosissaan veroteknistä syistä niin valtaosa näistä captive sijaitsee erilaisissa veroparatissa tai kevennetyn verotuksen maissa. Ja tämä pooling järjestelmä on vastaava, niin se on henkilövakuutuspuolella. Eli jos puhutaan ryhmähenkivakuutusta, riskivakuutus tai tämän tyyppiset, niin on olemassa joko vuokrattuja tai tämmöisiä puulauksen erikoistuntayrityksiä, kolmekin kappaletta tätä maailmassa käytetään. Ja sitten tietysti voi tehdä niinkin, että vuokrata osuuden jonkun toisen omistamasta puulista, joka he ottaa pienen management fin siitä välistä, mutta se tavallaan pyörii sen vuokrapuulin sisällä. Ja tämäkin olisi hyvä muistaa, että, että silloin, että jos, jos, on paljon toimintaa, paljon henkilöstöä ulkomailla, niin silloin kyllä kannattaisi ottaa semmoinen meklari, jolla on kokemusta näistä pooling jolla on ne suhteet, ja joka pystyy sen hoitamaan ja tekemään. Sitten pystyykö Meklari tukemaan HR-toimintoa, työsopimus ja nämä yhteistoimintalain mukaiset määrätyt toimenpiteet, tai pystyykö Meklari toimimaan keskustelukumppana LTI ja STI asioissa. LTI-asiat on long-term incentives ja STI on short-term incentives, eli puhutaan pitkän tai lyhyen aikavälin palkitsemisesta. Ja tässä tulee sitten myöskin tuo verotus hyvin voimakkaasti mukaan, että silloin myöskin se Meklarin pitäisi ymmärtää se, että missä maassa se on ja mikä siellä on verolainsäädäntö tällaisia ratkaisuja koskien. Mutta päämääränä tässä on se, että yritys pystyisi taloudellisesti tarjoamaan kilpailukyvyn palkkauksen saamaan ne oikeat, yhtiöt, oikeat henkilöt kussakin maassa omille palkkalistoilleen sekä jollakin tavalla sitouttaa, sitouttaa heidät yrityksen toimintaan. Ja sitten myöskin tämä, että pystyykö tämä Meklari hyödyntämään kansainvälisten vakuutteen mahdollisia palveluita ja ratkaisuja. Ja sitten nämä lähetetyt työntekijät, joita sivusin tuossa aikaisemmin, eli miten ne nyt menee onko siellä se sosiaaliturvasopimus vai ei. Ja sitten miten nämä matka- ja komennusmatka- järjestetään, jotta näissä viisumeissa, työluvissa ja niin edelleen ei tule ongelmia. Semmoinen ihan jännä keisin tai esimerkki on se, että osa kansainvälistä vakuuttajista, kun tehdään heille matkavakuutus, niin heitä ei kiinnosta se, että minkä värinen se työntekijä on tai minkä mahan passi heillä on. Eli suomalaisella valtaosalla niin he edellyttää, että pitäisi olla Suomen passi, että he saa Kelalta korvaukset takaisin. Tai sitten asumispaikkaperusteinen sosiaaliturvapäätös, että kyseisellä henkilöllä on suomalainen hetu jos muita halutaan vakuuttaa, niin usein osa suomalaisista vakuuttajista nostaa kädet pystyt, hei vakuuta, osa vakuuttaa kyllä, mutta kohtuullisen rasvasella lisämaksulla. Kansainvälisellä vakuuttajilla ei ole mitään merkitystä, mistä maasta se kyseinen henkilö on, mikä passi hänellä on. Ja sitten kun se tehdään näin, niin sieltä tulee hyvin usein myöskin vakuutuskirjan mukana tulee suoraan niin valmiiksi allekirjoitut paperit ja muut. Eli yritys voi itse täyttää henkilön nimen ja siihen, niin se on plankkopaperi ja pistää sen suoraan viisumihakemuksen liitteeksi. Koska monissa maissa viisumin saamiseksi edellytetään matkavakuutusta, jolla pitää olla tietyt turvavähintää. turva vähintään. Sitten joskus joudutaan myöskin käymään riskialttiissa maissa tai sotamaissa, ja näissähän ei normaalit vakuutukset ole voimassa. Eli tota, silloin kannattaisi olla sellainen yhteistoimintakumppani, joka pystyy nämäkin järjestämään. Omalta työuralta, niin muistan kuvaitin sodan aikana, oli sellainen tilanne, että oli eräs nimeltä mainitsematon puhelimia ja, ja tota, keskuksia valmistava yritys. niin Siellä käytiin sotaa ja tota, sinne oli pakko päästä erästä puhelinkeskus korjaamaan tilanteesta huolimatta, koska se oli ainoa niin kuin kyseisestä maasta niin kuin ulos menevät yhteydet ulkomaille. Ja se jouduttiin sitten järjestämään. Silloin olin, olin erään toisen yhtiön palvelussa. järjestettiin niin, että vakuuttaja myönsi lisävakuutuksen lisämaksusta sen siis sotatoiminta-alueelle. Ja sitten se järjestettiin niin, että siitä tehtiin ää, tavallaan sopimus Englannin SAS-joukkojen kanssa. Eli nämä kaverit vietiin helikopterilla rajalle, jossa odotti panssaroitu taisteluosasto. Heidät istettiin kevlarliivit päälle, ja panssaroituihin ajoneuvoihin sisään ja ajettiin paikan päälle, jonka jälkeen tämä joukkoyksikkö ryhmittäytyi siilipuolustukseen siksi aikaa, että he saivat hommansa hoidettua. Ja kun homma oli hoidettu, niin takaisin auto ja välittömästi rajalle, jossa helikopteri odotti ja välittömästi pois. Mutta nämä on mahdollisia, mutta se edellyttää järjestelyjä ja se ei ole ihan halpaa. Mutta tota... case by case. Ja sitten hyvin usein tulee sitä, että saattaa tulla ulkomailta niin tytäryhtiön työntekijöitä tänne pääkonttoriin harjoitteluun tai muuhun, niin, niin myöskin se heidän vakuutukset, miten ne järjestetään ja onko sillä sosiaaliturvasopimusta vai pitääkö heistä maksaa työli- ja, ja tellimaksut ja lakisääteisen tapaturmavakuutuksen maksut Suomeen vai ei. No sitten vakuutusmeklari. Hyvin usein törmää siihen, että pyydetään referenssi. En tiedä, onko kukaan huomannut, mutta tässä esimerkiksi minun esityksessäni niin tämä äskeinen esimerkki oli ainoa, mistä voi päätellä yrityksen. Me emme käytä referenssejä. Ja se johtuu siitä, että meillä on täys vaitiolon velvollisuus toimeksi antajamme liiketoiminnasta ja liikesalaisuudesta. Eli me emme puhu niistä edes kotona puolison. Ja näin ollen on mahdollista toki meidän toimialalla käyttää referenssejä, mutta siitä pitää pyytää silloin asiakkaalta erillinen kirjallinen suostumus. Ja Itse olen todennut, että mä en ole edes näitä pyytänyt, koska tuota, harva, ainakaan minun toimeksiantajista, mitä olen käynyt johdon kanssa tai hallitusten jäsenten kanssa keskusteluja, niin haluaa sitä, että heidän yritystään käytetään esimerkkinä jossakin, jossakin webinaarissa tai seminaarissa. Tai sitten sen tiedon pitää olla tosi vanhaa, jotta se on tavallaan jo niin julkista, että sitä ei enää aiheudu haittaa kyseiselle yritykselle. Ja sitten kun pyydetään myöskin usein näitä tota, no niin, suosituksia, niin unohdetaan se, että, että tota, ei se tiimi tai se asiakasreferenssi ei ole tärkeitä, vaan tärkeimpää on sen tiimin jäsenten niin CV, eli ansioluottelut. Koska myöskin vakuutusalalla on ihan täysin normaalia, että saatetaan vaihtaa työnantajaa. Pahimmillaan se johtaa siihen, että kyseinen yritys on, taikka Suomen työllisyys on, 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 erittäin hyvässä se on kansainvälisesti tosi iso ja he käyttävät referenssinä yrityksiä, joiden palveluun ja hankkimiseen aikanaan niin kukaan niistä henkilöistä ei enää ole konsernin palveluksessa. Niin mun mielestä se on ehkä hieman jopa roisia. Eli mä kääntäisin se asian, että, että älkää niistä referensseistä niin paljon välittäkö, pyytäkää palvelutiimin jäsenten henkilökohtaiset cv josta kyllä sitten ilmenee, että mihinkä toimialoihin ja muihin ne on erikoistunut. Silloin te saatte paljon luotettavaa tietoa ja voitte olla varmoja siitä, että tähän toimialaan, tai sellaiset henkilöt, joita te tarvitsette, joiden apua te tarvitsette, ovat tämän yhtiön palveluksessa ja teille soveltuvia. Ja sitten myöskin se, johon jo viittasinkin, että onko kokemusta toimialasta ja näin muuten, koska toimialat ovat erilaisia. Ja sitten, pystytäänkö tarjoamaan sekä non-life, life- ja EB-sektorin palvelut yleisellä tasolla ja maittain, Eli Suomessakin on sillä tavalla, että vakuutusmeklari auktorisointi annetaan erikseen henkilövakuuttamiseen ja vahinkovakuuttamiseen. Ja molemmissa on aika tiukka se tentti, että mä menisin väittämään, että ehkä noin puolella on, on suomalaista meklareista on mo, ä, oikeudet molempi. Mä oon itse tehnyt aina, aina molempia. Ja tota, ja kokonaisuudessaan tällä hetkellä meitä meklareita on Suomessa, jolla on tämä henkilökohtainen auktorisointi, niin meitä on luokkaa 200 kaiken kaikkiaan huomioon ottaen jopa kaikkiin paikallisten yhden miehen toimistot. Ja sitten Meklarilla tulee olla toimilupa tai verkostokirjeenvaihtaja kaikissa toimintamaissa. Eli sanotaanko näin, että en minä ainakaan kovin mielelläni tee ratkaisuja, jotka esimerkiksi liittyy Japaniin. Japanissa on ihan samanlainen lainsäädäntö, että siellä Japanin maaperällä sijaitseva riski, se on vakuutettava japanilaisessa yrityksessä ja Japanin valtiolla on oikeus tästä vakuutuksesta niin periä vakuutusmaksuveroa. No, tässä nyt kuitenkin sattuu se tilanne, että mulla eräs toimeksiantaja on perustanut tytäryhtiön Japaniin. Niin mä oon eilen iltana niin kymmenen maissa illalla tuon aikaeron huomioiden, niin kirjoittanut vielä sähköpostia, koska sinne tehtiin tullivarasto, eli konsignaatiovarasto, niin mun pitää saada tuota perjantaiksi mennessä rahoittajille vakuutustodistus, että se on paikallisesti hoidettu, niin en uskalla sinne itse lähteä, vaan olen ollut tämän asian osalta yhteydessä meidän Japanin kirjeenvaihtajaa. Ja odotan nyt varmaan kohta puolin sieltä kilahtaa nyt sitten mikä on se maksu ja, ja tota noin, niin kuka on vakuuttaja. Ja sitten pystyykö tuota Meklari arvioimaan käytettyjä vakuutta ja vakavaraisuutta? Vai luotetaanko vain ja ainoastaan Fitch Ratingiin, AM AMBestiin tai standardit Poorsiin? Ne tekee kyllä arvioita kerran vuodessa, mutta se rahoitustilanne voi muuttua. Eli Söderberg Partners, no meillä on sellainen erikoinen tilanne, että jokainen tytäryhtiö eri maasta raportoi nämä vakuut, käytetyt vakuuttajat myöskin sisäisesti. Meillä on Tukholmassa oma vakavaraisuusyksikkö, joka reittaa näitä yrityksiä, ja meillä on ihan semmoinen liikennevalomalli, että jos se on punaisella, niin ei saa käyttää ilman, että asiakkaalta otetaan kuittaus, että he ymmärtää sen riskin. Ja keltaisella on semmoinen, niin jos lähtökohta on se, että pitkäaikaisia isoja riskejä ei heille saisi sijoittaa. Ja vihreä on sitten se, että käy, käy ihan kaikki. Tällä hetkellä suomalaisista yhtiöistä, vakuutusyhtiöistä, on kaksi meidän punais, tota, noin punaisella listalla. Ja sitten me seurataan myöskin tota vakuutusyhtiöiden tota, ja vakuutusyhtiöiden tyytyväisyyttä. Eli meillä on tyytyväisyysbarometri, jota seurataan. Se tulee nyt Suomessa, se ei ole täysimääräisesti käytössä, mutta Ruotsissa, Norjassa ja Tanskassa se on jo. Mutta se on tulossa meille nyt syksyn alusta, että se edellyttää vähän ohjelmointia. Et käy, käykääpä katsomassa, jos kiinnostaa, niin www.soderbergpartners.fi. Se on meidän sivu, ja sieltä löytyy aika paljon tietoa. Ja sitten jos haluaa käydä katsomassa noita emoyhtiön sivuja, niin käy, käy katsomassa tuon www.soderbergpartners.se, josta löytyy vielä enemmän tietoa. Ja jotakin mekin ollaan sitten varmaan aikojen varrella tehty oikein, että kun täällä on tehty yrity, yritykset, kun mä tulin 2000, 14 konsernin palvelukseen, niin meitä oli Suomessa kaksi yhtiötä ja kahdeksan työntekijää. Nyt meillä on kahdeksan liiketoimintayhtiötä ja meitä on sata työntekijää. Ja meillä on seuraavana vaiheena onkin, sitten, että nämä yritykset, liiketoimintayksiköt ja yritykset Tullaan näillä näkökulmilla fuusioimaan yhteen yhdeksi yritykseksi 1.7.2021. Eli tässä on ollut aika paljon nyt istuttu sitten ylimääräistä sisäistäkin palaveria ja mietitty, että miten se toiminta järjestetään ja organisaatioita ja muita. Mutta tässä on todettu vaan se niin, että kun tuo GDPR koskee meitäkin kaikessa laajuudessa, niin nyt tämä on se hankala tilanne, että jos esimerkiksi sisaryhtiöstä joku tarvitsisi minun apua. Hän ei voi jakaa minun kanssa esimerkiksi henkilö, henkilökuntaa tai ihmisten tuota, yksilöityjä tietoja ilman asiakkaan kirjallista suostumusta. Niin tämä yhteistoiminta ja kavereiden auttaminen on silloin vähän vaikeaa. Niin me ollaan todettu, että ainoa keino on se, että me fuusioidaan kaikki yhteen ja, ja kaikki siirtyy vanhoina työntekijöinä ja kaikki, kaikkien yritysten sopimukset siirtyy silloin fuusioon, mutta ei tarvitse tässä vaiheessa kiertää kaikkia toimeksiantoja läpi neuvotella jokaisen kanssa uusia sopimuksia. Mutta nämä on sellaisia pieniä haasteita, joita täytyy miettiä. No sitten, pystyykö tuo Meklari tarjoamaan web palveluja ja kuinka? Eli meillä on täällä Suomessakin jo käytössä, se meidän systeemi on aika hyvä. Se on täysin vakuutusyhtiön neutraali. Eli vakuutuksen ottaa tai meidän asiakas näkee sen portaalin kautta joko emoyhtiön tai erikseen tytäryhtiön niin kaikki voimassa olevat vakuutukset, oli ne sitten missä vakuutusyhtiössä hyvänsä, joko Suomessa tai ulkomailla. Yhdestä paikasta näet kaikki, me pystytään sitä vielä räätälöimään sillä tavalla, että emoyhtiön esimerkiksi CFO tai lakiasianjohtaja, jolle usein vakuutukset kuuluu, niin hän näkee myöskin tytäryhtiöiden asiat erikseen. Mutta tytäryhtiöiden sitten CFO tai tämmöinen, niin ei näe emoyhtiön asioita, mutta hän näkee oman yrityksensä asiat ja vakuutuskirjat reaaliaikaisesti. Ja myöskin tämän järjestelmän kautta pystyy tekemään vahinkoilmoitukset, muutokset ja tämmöiset muut. Ja sitten meillä on myöskin jo niin nettipohjainen niin vahinkoilmoitus on tuolla meidän sivujen kautta. Sitä kautta meidän asiakkaat valtaosan vahinkoilmoitus tekee, että se ohjaa toimimaan oikein. Ja sitten se sit vaan valitaan, että kuka on tällä hetkellä se meklari. jos minun toimiksen tämä tekee, niin he laittaa oman tota sen yrityksensä, eli Söderberg Partys International Insurance Meklariksi niin se tulee automaattisesti sen järjestelmän kautta minulle liitteinen arvioitavaksi ennen kuin lähetän korvaus- tai vahinkoilmoituksen vakuutusyhtiölle. Ja tällä viikolla oli yksi semmoinen vähän kinkkinen vahinko tuli ilmi, että oli tämmöinen kohtuullisen arvokas tavaraerä kadonnut kuljetuksessa välillä Suomi-Algeria. Tota, mä sain sitä tiedot ja, ja tuli just tämän netin kautta tehty vahinkoilmoitus, Olin yhteydessä ilmoittajaan, kysyin, että mitä lisätietoja tarvitaan, kokosin sen paketin. Lähetin sen eilen aamulla vakuutusyhtiölle, joka ei, ole, ei olemaan suomalainen. Illansuussa juttelin, kun sieltä tuli vastaus, että mikä on vahinko tunnus ja kuka vahinkoa käsittelee, niin soitin vielä käsittelijälle. Niin eilen ennen kuin laitoin koneet kiinni, niin tuli jo korvauspäätössä. Kysyttiin ainoastaan tuota, vakuutuksen ottaen tilitietoja, että mille tilille maksetaan. Ja sitten kun siellä oli vähän sellainen hankala vahinko, että siinä ei ollut sille kuljetukseen liittyvä, niin itse asiassa syyllinen siinä, sille vahingolle on kuljetusliike. Niin, niin tuota, siellä oli vain vaan mukana siltä osin, kun sitähän koskee kuitenkin sitä nämä kansainväliset niin, niin CRM-konventiot ja, ja Varsovan sopimukset ja nämä muut. Niin noissa kansainvälisissä kuljetuksissa niin huolitsijan tai kuljetusliikkeen vastuuhan on rajattu 12 erityisnosto-oikeuteen per kuljetettava kilo. Tämä oli kuitenkin vähän painavampaa tavaraa, niin se meni ihan hyvin, että me saadaan käytännössä niin 60 prosenttia niin vakuutusyhtiö täydenkorvauksen täyden korvauksen nyt tälle vakuutuksen ottajalle, mutta siellä oli mukana niin subrogation letteri, eli takaisin saantio-oikeuden luovutuskirja, ja se, sen neuvoin allekirjoittamaan heti ja odotan sitä tänään takaisin, niin sen kirjeen perusteella vakuutusyhtiö siltä osin, kun he on korvausta maksanut, nostaa korvauskanteen tämän vahingon aiheuttamatta kuljetusyhtiötä ja heidän vakuutusyhtiötään vastaan. Ja etuna tässä on silloin se, että sitä vahingosta vain 40 prosenttia jää rasittamaan minun toimeksiantajani vahinkotilastoa, jota arvioidaan vuosittain ja se vaikuttaa vakuutusmaksun tasoon ja 60 prosenttia saadaan jälkikäteen takaisin nyt sitten siltä kuljetusliikkeeltä taikka heidän vakuuttajaltaan. Tämmöinen esimerkki vaan. No sitten tämä, että pystyykö Meklari auttamaan myöskin näissä vahinkoselvittelytapauksissa ja, ja tota, pystyykö se tuottamaan esimerkiksi riskiinsinööripalveluita. Söderberg Partners on siinä mielessä erikoinen tilanne, että me ollaan nyt ihan keväällä tässä perustettu oma Claims Adjudger-yhtiö, joka tekee tätä vahinkoselvitystä, eli Claims Link. Ja tuota, sinne on toimitustyössä valittu tuo Partasen Ville, jolla on pitkä tuota, noin, ura niin vakuutus kuin ja puolella. Niin hän nyt sitä toimintaa tuota, noin, kehittää. Ja jossakin tilanteessa, jos vahinko on iso, niin välttämättä se vakuutusyhtiön tarkastaja ei ole täysin puolueeton. Eli yhtenä vaihtoehtona voisi olla myöskin se, että tarvittaessa käyttää claimslinkkiä ja meitä, koska mehän edustamme aina teitä ja raportoimme teille. Et me emme ole vakuutusyhtiön palveluksessa, että sen suhteen meidän intressimme on teidän intressinne kanssa aina täsmälleen sama. Eli nopea ja asiallinen korvauspalvelu. Ja sitten tuo risk puoli meillä, niin meillä on siihen oma porukka, eli Pohjois-Suomen hoitaa käytännössä tuo Tapio Toppi Oulusta käsin, jolla on pitkä tausta niin, ja insinöörikoulutus niin Marshilla. Ja sitten tota, koko toiminnasta Suomessa vastaan niin Hannolan Simo, joka on ollut, ollut myöskin tota, niin alun perin riskienhallintajohtajana eräässä suuressa kansainvälisessä yrityksessä niin Suomen tytäryhtiöllä. Ja sitten sen jälkeen hän on ollut vakuutusyhtiössä pitkään ja vastannut myöskin vakuutus, tässä kyseessä vakuutusyhtiössä niin, niin kansainvälistä suhteista kokonaan. Ja hän on taustaltaan kanssa diplomi nimenomaan tuotantotalouslinjat, että kaveri osaa jopa insinööriksi lukea taseita ja tuloksia poikkeuksellisen hyvin ja täsmällisesti. Timo, sen verran tässä vaiheessa, että meillä alkaa aika loppumaan kesken. No sitten me ollaan ihan just tässä, niin tämä on hyvin nopea, eli toimialuvat ja tämä, niin se on käyty läpi, riittävä vakavaraisuus, vastapuoliriskin minimointi, eli jos teillä on kaikki ohjelmat samassa vakuutusyhtiössä, se vakuutusyhtiö joutuu maksuvaikeuksiin tai taloudellisiin vaikeuksiin, niin silloin teillä on ongelma edessä. Ja erikoistuminen että kannattaa käyttää erikoisvakuutusyhtiöitä. Ja sitten se vaihtelee, että koska he ovat kiinnostunut minkälaista riskeistä ja miltä sektorilta he kulloinkin kasvua hakevat. Ja sitten tämä ehtojen sisältö ja soveltuvuus toimintaa ja maatieteellisen toiminta-alueeseen nähden, ja sitten tuo markkinatietous ja valitusinstanssit ja muut mahdolliset palvelut. No sitten nämä edellisimmät ongelmat, niin tämä on hyvin nopea. Eli vakuuttaja ei pysty tekemään vakuutuskirjoja kaikissa maissa, missä te tarvitsette. Riskien kanto tai vakavaraisuus ei riitä. Ei pystytä hoitamaan vahinkopalvelua siellä, missä tarvittaisiin. Ja, tai sitten ei pystytä tarjoamaan risk-engineerin palvelua. Ja tai sitten erityisosaamisessa on puutteita. Eli ei saada tarvittavia sublimittejä, eli semmoisia pienempiä vakuutusmääriä, jotka on ilmaisia sen vakuutuksen alle. Ei saada tarvittavia laajennuslausekkeita, jotka ei tiedetä, mitä ne on. Jälleen vakuutussopimukset saattaa rajoittaa heidän mahdollisuuttaan tehdä jotakin. Ja hyväksyttyjä riskejä sitten on limittynyt. Ja sitten siellä on myöskin näitä maantieteellisiä rajoituksia. Kiitos. Kiitos, Kiitos, Timo, Timo kovasti. kovasti. Kaikuu Kaikun hieman täällä, täällä, mutta oli hieno ja tiivis hienoja paketti. Meillä on aika tosiaan loppu, mutta jos teille tulee nyt kysymyksiä tai mietitte, niin varmasti voi Timoon olla yhteydessä ja Niklakseenkin ihan varmasti. Ja te sitten pystytte auttamaan eteenpäin. Meillä on varmasti paljon sellaisia, sellaisia yrityksiä ja pk-yrityksiä, jotka ovat suunnittelemassa tavallaan toimintaa, toiminnan no. aloittamista ulkomailla ja varmasti pystytte siihen sitten antamaan vinkkiä heille. Kyllä ja tosissaan niin kannattaa olla nimittäin yhteydessä, koska me ollaan yksi niitä harvoja tahoja, että esimerkiksi mulla on henkilökohtaiset käyttöoikeudet kahteen tietokantaan, jotka on globaaleja ja pidetään niin kuin yllä koko ajan. Ja mä pystyn hakemaan hyvinkin hankalista paikoista tietoa, ja sitä ei ole oikeastaan suomalaisella vakuutusyhtiöllä tai läheskään kaikilla edes Meklarilla, koska ne käyttölisenssit, niin ensinnäkin ne onhan tarkkoja siitä, kenelle he ne myöntää. Ja sitten ne on kohtuullisen hintaisia. Niin kyllä. multa saa kyllä sitten, mä pystyn sieltä hakemaan se, siinä tapauksessa vielä lisätietoa, jos en itse jo jotakin muuta kautta tiedä asiasta jotakin. Kyllä. Kiitos Timo vielä kerran tosi paljon ja kiitos kaikille osallistujille ja Päätetään tämä webinaari tähän. Hauskaa päivänjatkoa jatkoa kaikille. Kiitos samoin. Kiitoksia.